Käy vähän kattelee vaatteita. Kävisitkö myös Gigantissa? Mä haluan... Noni, tuo tulee pari jätkää. Ei saisi pelata rauhassa. Moro. Mitäs pidät? No onhan toi ihan kiva. Sopii kyllä sulle. Hei, mut tuu peremmälle. Mulla on mielenkiintoinen peli sulle nyt. Yes. Okei. Noni, mikäs peli? Kuule, Black Ops 3, BO3. Tätä mä oon pelannut paljon. Okei, mä ajattelin, että me pelataan jotain räiskintäpeliä. Hyvä, ettei. Niin siis, tää on räiskintäpeli. Hyvä, mä dikkaan niistä tosi paljon. Joo, mä tiedän mitä loistavaa sä oot näissä peleissä, niin eiköhän mennä pelaa. Okei, okay, Black Ops 3. Black Ops 3, Call of Duty. Pelataanko me tota... Pitäisikö meidän mennä multiplayeriin? Siis muita vastaan. Muita vastaan. Mennään katsomaan tiiminä, kun meillä on tämmöset matchaavat paidat. Heti vai? Mä en tiedä yhtään miten tätä pelataan, mutta... Kaataan miten pahasti tulee turpaa. Valitaan pelimuoto, Ground War. Tää on 9-9. En tiedä kumman puolella ollaan, mutta tää on niinku Domination tää pelimuoto. Eli tässä pitää... Siellä on semmonen kolme aluetta, ja mitkä pitää vallata niinku omalle tiimille. Okei, okay. Voiko tässä kuolla kertaakaan? Todennäköisesti tullaan kuolemaan monesti. Okei, eli voi. Eli peli ei lopu ihan heti siihen. Ei lopukaan. Tässä voi kuolla niin monta kertaa kuin haluaa. Mistä ammutaan? Vähän samat kuin Halossa oli silloin. En muista elikkä... En muista elikkä... Mä voin näyttää tässä nopeasti. Lähdetään kohti B:tä. Siis tää on niin nopeatempoista peliä, mä en tiedä. Tuliko sun silmät? Alkoiko tää ei? Silmät pysyi perässä. Oho! Onks no jotka on tuolla... Onks se kone, joka on meitä vastaava? Ei, niin... ne on muita pelaajia. No muita pelaajia. Mä haluan, että sä lähdet kokeilemaan nyt. Ihan rauhassa pääset kokeilemaan. Oho. No joo, kuolemasta opitaan aina, eikö? Kuolisimme taas? Joo, sinne päin. Kohti temppelin ovia. Kattokohan ne muut, että mä oon ihan urpa. Kyllä varmasti kattoo. Eiku mistä kehtyy? Onko siellä pahiksia siellä yläilmoissa? Mikä toi on? Kannattaa tähdätä valmiiksi, koska täällä tulee olemaan vihollisia. On jo, siinä on vihollinen. Älä sinne mene. Ei tästä tuu mitään. Sä et oppinut niinku Halosta yhtään mitään, että noita kielekkeet kannattaa varautua. Siellä ylhäällä. Pitäisikö yrittää ottaa muutama tappo? En mä osaa yhtään pelattua. Et osaakaan. Tää on muuten vaikea, kun siellä on ihmisiä vastassa. Niin jo. Kone antaa vähän armoa. Joo, mutta nää ei anna yhtään armoa. Täältä tulee varmaan. Noin. Mennään samaa koko ajan. Kato tätä. Ui, ei sinne saanut mennä. No. Taas voitettu. Se oli voitto. Sille. On tää vaikea. Oh. No hei, tiimin viimeinen. Ei kai se nyt niin huonosti mennytkään. Odotusten mukaisesti niin, kuitenkin. Niin. Ota vaikka se ase siitä painamalla A:ta. Noniin. Sit mennään! Kato, tuolla on pallo. Toi punainen, mikä näkyy tuolla toi pallon kuva. Missä tuo kartissa vai? Siinä on vihollinen. Siinä. Oh! Mitä tapahtuu? Sä tapoit sen. Yes. Hei, no niin. Kannattiko juhlia? Hei, mut oikeesti, mä en ois uskonut, että sä olisit tappoa saanut. Ihan rehellisesti sanoin. Älä loukkaannu mut. Ihan totta. Varo, siinä onkin. Okei, nyt meidän pitää hakea palloa. Yritetään hakea palloa. Kyllä meidän yksi maali voidaan saada. Mistä teistä sieltä tulee? Joku tulee yhden. Mä näin sen. Okei, haetaan se pallo nyt. Missä pallo? Mitäköhän tuo hyppi? Se oli yhtä taidokas kuin sinä. Eikö se pallo on siinä? No ei sitä saa tosta. Miten se tohon on joutunut? Nytkö ne yrittää nyt suojaa? Nyt jos jotain suojaa saisi omilta. Okei. Roundi loppui siihen. Mut me saatiin pallo, me saatiin tappo. Sä sait tapon. Se on hassu, kun se juoksee, kun se heiluttaa tälleen. Joo. Tosi jäykän näköistä juoksemista. Nyt takanapäin. Ei! No joo. Niin Nemesis ampui mut vai? Siinä on, vihollaan. Olipa taitava. Se oli taas Nemesis. Se vainoo mua. Nemesis ajatteli, että mä oon niinku helppo targetti. Tuliko Nemesis? Taas! Se Nemesis on ottanut mut 3 kertaa. Helppo targetti. Tappasut sut uudestaan siinä. Mä en oo helppo, mä oon varma. Nyt mennään. Otetaan pallo. Ja sit mennään. Oi. Pallo mulle, kiitos. Noni. Missä teillä maali? Tuolla on maali. Missä?
Siinä maali. Heitä, heitä! Oi! Nice. Hyvä minä. Nice. Hyvä, hyvä, minä. Hyvä sinä. Missä on pallo? Tuolla. Joo, kannattaa kääntyä, että sä lähti eteenpäin. No, en mä oikein tiedä, missä mä oon. No. Mitä sä teet? Tää siis sulle kuoppaa. Sinne vaan. Minne kuoppaan sä oot? Älä mene omaan hautaan ainakaan. Eiku tunneliin. No, peli loppuu juurikin tähän. Se oli häviä. Hei, nyt mennään, koska toi multiplayer ei luonnistu yhtään. No ei, se ei kyllä. Se ei kyllä oikeesti luonnistu, niin mennään mättämään sompeja. Ootko valmis? On. Voi kuule, kyllä sä oot nyt pulassa. Nyt alkaa siis ampuminen. Siinä niitä on jo. Kannattaa ampua jo. Noni, apu, apu! Selässä alkaa olla kohta taas porukkaa. Okei, apu! Nyt niitä tulee lisää. Koko ajan tulee enemmän ja enemmän. Koko ajan tulee enemmän ja enemmän. Ammu, ammu, ammu! No pitää näpytellä sitä. Hävisiks mä? ei jää jälkipolville kerrottu, mutta onneksi sitä ei kukaan näe. Jep, no niin. Sä oot pulassa. Sä oot pulassa. Juokse, juokse, juokse. Tuu tänne vaan. Tuu tänne vaan. Come on. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on. No niin. Haluatko sä lopettaa nyt ihan suosiolla? Toi meni nimittäin no, yhtään. Mä voisin vielä... Ei, kun... Ei oo totta. Nyt mä muistin. Mun vaimohan käski mun käydä ostamassa tuolta tommonen siis, tota... Boksi? Ei. Ostatko sä viimein boksi nyt? En mä boksia osta siis, nyt vielä, mutta mä menin siis tota... No, hei, mä tuun taas, moi! No terve! Hei joo, se on Lakko tässä, terve. Kiitos, että katsoit tämän videon ja kiitos mahtavasta palautteesta. Ja jos säkin haluat pelaa boksiin, niin käy katsoa Gigantin Faija haluaa pelaa boksiin tarjoukset. Linkki löytyy tuolta videon kuvauksesta. Nähdään ensi videossa. Moro!